ξερών εισκούλου στα άσφαλα του τσεμούιστα. Τα ξεγερδά γάρεξαν, σε τα σεκούζι και με τον Ελιαόν. Ποιο? Όπι τρεμούιστα με ανετόλα τα όλη σημαίνει. Να μουστά σεκούς και ερτακούς σύντα που με ελόχαλα σε τίτοτ βήμε βουόνα ναι λαούλο σεμόστα κουκούς και ερτακούς. Νιούστιο. Mulla oli semmoinen, tuli uusi, uusi kiinnostus kohde elämä silloin, kun kaikki muu oli jo niin kuin yhden tekevää. Se oli matematiikka. Se oli, koska se oli multa jäänyt vajaaksi. Ja siitä tuli mielenkiinnon kohde. Tämä on ollut mulla vuodesta 72 lähtien, muistaakseni se 73 lähtien. Tämä on toi. MIT, eli Massachusetts Institute of Technology. Calculus and Analytic Geometry. Siinä tämä kirja, niin tämä on mulle ollut henkinen pelastus. Ja silloin mä haluaisin todistaa sen itselleni ja muillekin, että kyllä jos on kielissä, sanotaanko erittäin hyvä, niin on myös matematiikassa hyvä. Se on sama asia. Tämä kuulostaa tietyllä tapaa nyt vähän lapselliselta. Se on lapsellista. Mutta tiedätkö, miten paljon maailmassa tapahtuu asioita, jotka on jossain lapsellista. Kaikki on lapsellista, mutta ne saattaa aiheuttaa valtioiden kaatumisia. Kun oli muun muassa eristettynä Kakolassa, niin siihen eristysselliin tuotiin ruoka. Pari kertaa päivässä ja tunnin kävely. Niin muuten sai olla todella herran rauhassa. Niin siellä tuli se, että oli oikein ilostuminen tiesi, että ne panna kello 16 pantiin ovet kiinni koko yöksi. Nyt sai häiriintymättä istaa tämän pöydän ääreen ja laskeskella laskuja ja tutkia yhtälöitä. Voitko sinä auttaa mua tehtävissä? Kun sinun tehtävät on niin monimutkaisia, että eihän isät koskaan osaa. Mutta voitaisiin sanoa yrittää. Pitää tehdä sivu 72 sivulla. Tehdä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Niin kauan kuin vankilassa oli hyvää luvettavaa. En tällä tarkoita romaaneja, mutta näitä oppikirjoja, mitä minä sitten vanhempana luin. Ei siellä ollut niin vaikea olla enää, koska ne antoivat sellaisen sisällön elämälle, että välillä päivä loppui kesken. Mulla on semmoinen erityinen sopeutumiskyky, koska olenhan mä tietyllä tavalla myös sopeutunut vankilaankin. Supinaa oli kovasti, kun me tänne tulimme ja ihmiset töni toisiaan, tuolla se menee, joo. Joo, ne asuu siellä ja tuolla se menee. Se ei tunne olevansa kotona kuitenkaan. Terve! Kuka näkyy? Joulupukki itse. Päivä. Joulupukki, niin. Mä teen sulla pizza. Ilman sianliha. Tässä meillä on tuon Samin kanssa sellainen kiista, kun Sen uskontokirja on sattunut lipsahtaa kieltosijallia. En mä tapille sun kanssa, mä teen sulle vaan hyvä luvaka, mutta valitettavasti et ymmärrä siitä. Olkaa hyvä. Maistako. Tää on niin hyvä, ettei tähän sitä yllä tapossa, että voi syödä ilmankin. Niin, ei tarvi. Ei tarvi mitään muuta. No, mä sanoisin, että mun suhde tähän on, että mä olen tympääntynyt. Periaatteessa jo vuosina. Koska tämä on vain hyvä silloin, kun on tykkää juomisesta ja tyhjän toimittamisesta, niin silloin tämä on tietysti kiva paikka. Se on kylläkin suomalaisessa vankilassa, täytyy sanoa, että sieltä on vaikea saada ihmisiä karkaamaan. No jotenkin ne pelkää sitä itse. Ne on niin pirun alistettuja ihmisiä, että ne pelkää lähteä sieltä, kun ne on kunnolla alistettuja.
aina kun on laskenut joku varman pakoreitin, niin silloin siellä on paljon helpompi olla. Silloin tietää, että se on niin kuin avaimen käytö, että nyt mä menen. Kahdella paineella vangilla oli muun muassa dynamiitti ja kaksi omatekoista asetta. Hyvä valikoima avaimia, muun muassa vankilan yleisavain, puukko, taltta ja poranteria ja muutenkin melko uskomaton valikoima työkaluja. Mitenkä tämä on selitettävissä? Vankilaan saa dynamiittia tai mitä tahansa tavaraa. Se ei ole umpio. Siellä käy tavaraliikennettä, siellä kulkee henkilökuntaa edestakaisin, siellä kulkee vankeja edestakaisin. Kyllä se on, ei se ole umpi. Ei sitä voi sulkea sillä tavalla, että sinne tavaraa saisi. Minun käsin, mä en ole yksityiskohtaisesti käynyt tätä luettelua läpi salakuljetettua tavaraa. Siinä on jonkun verran. Se on selvä dynamiitti muun muassa tietysti. Mulle tuli vähän niin kuin sellainen pirun mieleen, että kasataan näitä työkaluja ja näytetään, että ei se ole niin vaikea saada työkalujakaan vankina, mutta kyllä sekin onnistuu. Se mitä on nolo meidän kannalta tänä päivänä on tietysti se, että näitä oli todella yhdellä miehellä ja yhdessä paikassa näin paljon. Ja joka ehkä nähtävästi selittyy sillä, että tämä tyhjä selli on ollut käytössä ilman, että me olemme sitä pystyneet arvioimaan. Ja se oli lomareissu. Kyllähän me tiedetään, että jäähän siitä loppujen lopuksi kiinni, jollei sitten pyri häipymään pitemmälle, mutta siellä pitemmälläkin olisi ollut vaikea olla. Niin se on vaan, että se on yksinkertaisesti lomaa. Tuomio on niin pitkä, niin sinun tarvii lomia. Sä olet kuitenkin, jos olet normaali elämää vielä, niin sulla on aika helvetin paljon niitä sidoksia, mihin sä oot kiinni. Silloin kun sä lähdet sillä tavalla, niin sä olet todellinen vapaa herra. Jos poliisikin sanoo, että seis, niin sä sanot, että painu helvetti. Se on niin yksinkertaistettua elämä. Että ei se on vapain. Ihminen silloin. On jotkut, jotka tietysti tuntee kauheata painetta siitä, että kyllä se raskasta on se karkuteolo, mutta se on eräänlainen vapauden huippu. Niin ei se vankila ihmisestä enkeliä tee. Joskus hän sanotaan, että ihmiset tulee siellä uskoon ja mä en ole kyllä yhtään uskontunutta enkeliä siellä nähnyt tai päinvastoin, että kyllä ne on yhtä itsekkäitä ja joskus ovat vielä törkeämpiä siinä itsekkyydessään, kun olivat ennen niin sanottua uskontunua. Paleleisi jalat yhtään, niin hyvä. Joskus noin vuonna 82, niin Kakolaan tuli kirje, että elokuvaohjaaja Taavi Kassila haluaisi tulla tapaamaan. Ja hän sitten tuli ja mä halusin nähdä, mikä kummajainen tuo, joka haluaa meikäläisen nähdä. Ja siitä alkoi meidän tuttavuutemme sitten. Mutta se oli silloin, kun me Kakolan sellissä tavattiin, niin sä sanoit näin, että sulla on tunne-elämä niin kuin kuollut ja mä sitten sanoin, että en mä oikein sitä usko, että sit mä etsin sun tyttären, joka oli silloin 8-vuotias, niin ja toinen, että sinne vankilaan sua tapaamaan, niin sitten sä niin kuin huomasit, että kyllä sulla tunteita edelleen on. Siinä oppi kyllä tosi paljon ymmärtää susta ja sun elämästä ja sun äitikin kuoli sitten. Mähän soitin sun äidille, mutta se löi mulle luurin korvaa. Mä olisin häntä halunnut haastatella, mutta sitten kun hän kuoli, niin sitten me sun kanssa sovittiin, että mä menin hoitaa niin hänen sen kuolin pesän. Että siellä oli sun valokuva piilotettu hänen sun isän kuvan taakse sinne piiloon, että se kuvasi paljon sitä, että hänellä oli vaikea niin kuin tunnustaa, että sä oot hänen poikansa. Niin hän halusi minusta akateemisen kansalaisen. En näe sitä kaunistele sitä hirveyttä. Se oli, sain viestin äidin kuolemasta. Niin se on niin kuin iso kivi olisi pudonnut sydämeltä pois. Tavallaan, että nyt mä olen lopultakin vapaa. Kuka siellä on? Salmisen Sepi vai? Ei, no perhana, sehän on toi Mikko.
Eikö se Mikko? Onko se Mikko vai? Äänestä tunnen. Joo, tässä on Taavi. Terve. Matin, sä tunnistitkin jo. Joo, asuuko sä siinä nyt? Kauan sä joudut olemaan siellä? Vuoden. Joo. Tuoltahan se silloin Mikko Salmisen kanssa, joka tuossa ikkunassa oli, niin sieltähän te pakenitte silloin 81 jouluna. No mitä sä ajattelit silloin, kun tämmönen vegetaristi joogaaja tuli sua tapaamaan? Kyllä mä vähän niin kuin sanoin semmosena outona tapaajana kyllä, että kyllä siellä on enemmän niitä lihansyöjiä siellä linnassa. Joo. Sitten kun me siellä Raiken, vankilajohtajan Raikehuoneessa tavattiin, niin ensinhän sä sanoit, että et sä halu lähteä mun kanssa elokuvaa tai kirjaa sun elämästä tekemään, mutta sit kun mä tarjosin sulle ystävyyttä, että mä otan sut takas siviilielämään, niin sittenhän sä sanoit, että sä voit lähteä. Se rupesi kiinnostamaan, joo, eikä. No kesti se hetken aikaa, mutta kyllä sitten ajattelin, no joo, voisin tässä vielä kerran katsoa jotakin. Se oli lähinnä sillä lailla. Sanotaan nyt näin, että sä nyt jopa musta sä vaikutit aika naivilta ja silleen, se on rehellinen. No sitä mä varmaan olinkin. No ei tuosta nyt miljoonia tullut näistä, missä viimeksi oltiin aikaisemmin. Mä en sano, että miljoonat tuli salakuljetuksesta. Mutta niin kyllähän se raha kuluu, vähän se selvä, ettei se, ei sitä katso niin kuin millään arvostavalla silmällä. On joitakin rosvoja, jotka ovat rosvaamalla panneet hyvän liikeomaisuuden alkuun. Mutta sitten mä en kuulunut kyllä niin, että mulla kului sitä rahaa hyvin paljon. Tai sitten säkissä oli iso suu. Päivää. Musta Emmi on oppinut oikein hyvin. Siitä on tullut ihminen. Se on hyvin inhimillinen. Tässä on kurkku. Sitä saa. Ei iskä. Niin. Mikä on salpausselkä? Kun meille tuli yltistä läksyksi, niin ei ole selvää. Kuule, että kun Suomessa oli aikanaan jääkausi. Mm. Ja siellä oli työntynyt paljon soraa ja murtunut soraa silleen. Se sulava veden mukana se sitten pakkautui semmoksi isoiksi niin kuin vuodeksi. Se sora, mitä siellä on irtosi. Tämä sitten muodosti sen salpausselän. Se on niin kuin selän muotoinen tämä. Joo. Mitä sä muistatkin sen tästä eteenpäin, mikä on salpausselkä? Hyvä. Sulla on hyvä muisti, sen mä tiedän. Sä nähnyt, tiedätkö, on nämä paperit, mitä mulla on tässä? Mm-hmm. Nämä on taas mun isistä, sen sota-aikuisia paperita, missä se oli palveluksessa. Ja miten se toimii. Nämä on hyvin jänniä paperit luettavaksi. Mun elämä on edennyt jo pienestä pitäen tavallaan semmoista rataa, että sitä aina sen polkuja aukoo Okkamin partaveitsi on siitä julma, että se kyllä poistaa uskomukset, mutta se avaa myös semmoisen suoremman elämän. Yle FSTV:ltä.